Moikka kaikille ja tervetuloa joogahaasteen päivään numero 4. Tänään puhutaan yläselän avauksesta ja vahvistamisesta. Ja mulla on mukana joogapalikka, jonka mä taisin toivon mukaan mainita eilen. Jos en, niin laita video paussille ja käy hakeen joku tätä vastaava juttu. Jos sulla on joogapalikka, hieno homma. Jos ei, niin ei hätää. Voit ottaa vaikka kirjan tai voit ottaa jonkun lasten lelun tai se voi olla kenkä. Joku, mistä saat kiinni ja joku, mikä ei paina hirveästi ylimääräistä. Eli tätä me käytetään hetken päästä, ei ihan vielä tosi. Eli jos sä nyt ensin etit sieltä itsellesi hyvän istuma-asennon, sä voit istua polvien päällä, sä voit istua ristiistunnassa, voit myös istua tuolilla, jos niin haluat. Laita ensin hetkeksi silmät kiinni. Kuulostele vähän, että miten sun kroppa voi tänään. Ja miten sä voit tänään. Yritä antaa itsellesi hetki aikaa sillä lailla, että työnnät ne sellaiset ajatukset pois mielestä, joihin sun ei just nyt tarvitse keskittyä. Yrität hengittää sisään semmoista hyvää, positiivista, uutta energiaa. Ja jokaisella uloshengityksellä päästät kaiken stressin ja negatiivisuuden pois sun kropasta ja mielestä. Niin kun sä tässä istut silmät kiinni, voit ensin aloittaa vaan sillä, että sanot pään, pudota sinne oikealle. Oikea korva tulee siihen oikean olkapään päälle. Ja tunnet, että se venyy sun niskassa. Voit myös laskea vasemman käden kämmenen sinne matolle. Tai vaihtoehtoisesti sormenpäät, vasemman käden sormenpäät, vasemman olkapään päälle. Sillä että sä varovasti laitat vähän painoa siihen olkapään päälle ja vedät sitä olkapäätä alaspäin, sillä että sä näytät sun kropalle suuntaa. Ja missä me halutaan, että se venytys tuntuu. Käännä täältä ensin sun leukaa kohti oikeata reittä. Venytys siirtyy vähän sinne taaemmaksi. Ja sitten käännät katsetta kohti kattoa. Sillä venytys tuntuu vähän enemmän sinne kaulan puolelle. Mä käännän vielä katse eteenpäin, oikea korva oikein olkapään päällä. Voit irrottaa vasemman käden ja nostaa pään varovasti paikoilleen. Voit koko ajan pitää silmiä kiinni, jos se tuntuu hyvältä. Anna sitten vasemman korvan pudota siihen vasemman olkapään päälle. Oikea kämmen voi olla matossa tai siinä oikein olkapään päällä. Ajattele pituutta sinne sun niskaan ja kaulaan. Käännä tästä sun leukaa ja katsetta kohti vasenta reittä, niin että sä tunnet venytyksen siellä takana. Nosta sitten katsetta kohti kattoa. Sillä että se venytys tuntuu vähän enemmän kaulapuolella. Hyvä ja ihan viimeisenä. Vielä vasen korva, vasemman olkapään päälle, katse eteenpäin.
Hyvä, laske oikein kämmen oikein polven päälle ja nosta pää ylös. Hyvä, anna vielä leuan pudota kohti rintaa. Jos haluat, voit laittaa kädet ristiin sinne pään taakse. Mutta älä paina päätä yhtään, vaan ne on vaan siinä semmoisena painona. Ne sun kädet, eli se riittää. Ei tarvitse väkisin yrittää painaa päätä alemmaksi. Hyvä, irrota kädet ja nosta pää ylös. Hyvä, nosta kädet sinne sivulle. Sitten voit kääntää kämmenet ylöspäin, laittaa sormet yhteen. Ja sitten nostaa sormenpäät siihen olkapäiden päälle. Eli nyt otat käyttöön ne sun tukilihakset, mistä puhuttiin eilen, eikö totta? Pyöräytetään olkapäällä, kyynärpäät eteen. Ja tehdään isoja liikkeitä, isoja ympyröitä eteenpäin. Saadaan vähän liikettä sinne lapaluiden ja olkapäiden seudulle. Silloin me vaihdetaan suuntaa. Kyynärpäät osuvat yhteen edessä. Lapaluut osuvat yhteen takana. Hyvä. Nosta kädet sinne sivulle. Hengitä sisään. Ulos hengityksellä kyynärpäät ensin alas ja sitten työnnät taas ne seinät. Napa kohti selkärankaa. Tuki pysyy. Sisäänhengitys. Ulos. Sisäänhengitys. Ulos. Ja vielä viimeinen sisäänhengitys. Ulos hengitys. Hyvä. Tuodista sitten sormet ja kädet. Kädet on täällä sivulla. Lähdetään tekemään isoja pyöriviä liikkeitä eteenpäin. Ja nappaa taas ne tukilihakset käyttöön. Helpompi myös pysyä tässä tasapainossa. Sitten vaihdetaan taaksepäin suunta. Hyvä, taas eteenpäin ja nyt pienennetään niitä ympyröitä. Hyvä, saada vähän lämpöä sinne käsivarsiin ja olkapäin. Hyvä, sitten taaksepäin. Hyvä, sitten ihan pientä liikettä ylös ja alas. Kädet on ihan suorana. Napa kohti selkärankaa. Hyvä. Sitten käännät vasemman käden kämmenen ylös. Oikean käden peukalon alla. Ja sitten vaihdetaan toisinpäin. Oikea kämmen ylös, vasen peukalo alas. Eli te huomaatte, että mun olkapää kääntyy eteen vuoron perään. Saadaan vähän lisäliikettä sinne olkapäihin. Ja vähän liikkuvuutta. Hyvä, rupeako käsistä jo tuntuu? Toivottavasti. Mulla ainakin vähän tuntuu, että nyt ainakin veri kiertää. Hyvä. Nosta kädet ylös. Avaa kyynärpäät alas ja työnnä seinät vielä. Hyvä. Todista oikea käsi siihen eteen. Nappaa vasen kyynärpää sieltä alta. Ja sitten ulos hengityksellä olkapäät alas. Vedät sitä oikeaa kättä varovasti rintaa kohden. Hyvä, sitten vaihdetaan. Oikea käsi päälle, vasen käsi päälle oikea alle. Ja taas ulos hengityksellä. Painat olkapäät alas. Ja oikealla kädellä tuot sitä vasenta kättä lähemmäksi rintakehää. Päästä irti ja ravistele vähän. Nyt sä voit ottaa käyttöön sen sun palikan. Eli me tehdään pikkusen aikaa sellaisia liikkeitä, jotka vahvistaa, jotka laittaa veren kiertään ja ehkä semmoisia vähän epätyypillisiä lihaskuntoliikkeitä, koska tämä palikkahan ei sinänsä paina mitään. Mutta jossain vaiheessa, aika pian,
se rupeaa tuntumaan vähän painavemmalta. Se, mikä on tärkeintä, on, että me pidetään tämä keskivartalon tuki. Eli meillä on koko ajan tukilihakset käytössä. Jos mä tulisin nyt kokeileen, niin sun lihakset olisi käytössä. Ihan koko ajan. Mutta mun huomaa, että se ei tarkoita tätä, ja sitten me ei pystytä hengittämään. Vaan se on se lantion pohja ja napa sisään, ja mä pystyn silti hengittämään. Okei? Okay? Me pidetään selkä suorana. Ja se, mikä on kaikista tärkeintä, on se, että kädet on ihan suorana. Eli mä toivon, että sä et missään vaiheessa päästä sun kyynärpäitä koukkuun. Ei pieneenkään koukkuun, koska sit sä menetät tämän harjoituksen idean. Okei, kädet siis suorana. Ja mä painan käsillä tätä palikkaa. Eli mä painan käsiä sisäänpäin. Ihan niin mä yrittäisin laittaa sen palikan vähän niin kuin lyttyyn. Eli napa sisään. Lantion pohjalihakset mukaan. Tukeen liikettä. Hengitetään sisään, nostetaan palikka ylös. Ihan suorin käsi. Niin ylös kuin menee. Ulos hengityksellä. Alas. Hengitä sisään. Ja ulos. Kokeilet, kuinka kauaksi ne kädet menee taakse ilman, että sun kyynärpäät menee koukkuun. Vie viimeinen ylös. Ja ulos hengityksellä olkapäät vaan alas. Ei kyynärpäitä koukkuun, vaan olkapäät alas. Seuraavalla sisähengityksellä työnnät palikkaa ylöspäin. Olkapäät nousee kohti korvia. Ulos hengityksellä vaan olkapäät alas. Taas sisähengityksellä. Olkapäät kohti korvia, painat kämmeniä sitä palikkaa kohti. Ja ulos hengityksellä olkapäät alas. Vielä 2 näin. Ja viimeinen. Palikka tuntuu yhtäkkiä vähän painavemmalta. Hengitä nyt sisään ja nostat taas olkapäät ylös. Ulos hengityksellä. Tuot palikan siihen kropan eteen. Pidä siinä. Mä käännyn näin päin, niin se menee paremmin. Elikkä nyt sama juttu periaatteessa, mutta kädet on tässä edessä. Eli kädet on suorina, kämmenet painaa sitä palikkaa. Hengitä sisään. Ja työnnä sitä palikkaa poispäin susta. Ja ulos hengityksellä lapaluut yhteen. Taas hengitä sisään. Ja ulos. 2 vielä näin. Sisään hengitys. Ja ulos hengitys. Sisään. Ja ulos. Hyvä, laske palikka alas. Ravistele vähän käsiä. Pyörähdä sieltä nelinkontin. Ja tehdään ihan sama juttu. Meillä ei ole nyt palikkaa, mutta sisähengityksellä pudotat yläkropan sinne olkapäiden väliin. Ja ulos hengityksellä nostat ylös. Eli sivulta päin. Sisäänhengitys ja uloshengitys. Sisään ja ulos. Ja muista taas sen keskivartalon tuen pitää siellä. Hengitä sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Hyvä. Istuppa sitten sun kantapäiden päälle. Mä käännän sulle selän, niin sä näet paremmin, mitä mä teen. Eli nosta oikea käsi tänne sivulle. Ja tuodaan se tänne alas, kyynärpää alas. Ja sitten yrität saada sun kämmen selän tänne selkää vasten. Ja ajattele tätä oikeaa kyynärpäätä alaspäin. Sitten käännetäänkin se kämmen sun selkää vasten. Sitten käännät taas auki. Ja kämmen alaspäin. Ja tässä huomaa se, että mitä korkeammalla sun kämmen on täällä lapaluiden välissä, sen rankempi se on. Tuntuu täällä olkapään etuosassa. Jos tuntuu, että se ei millään aukea, niin anna sen kämmenen olla täällä alempana. Ja täällä käännät.
Eli tee omaan tahtiin. Ja jos jompikumpi asento, todennäköisesti tai todennäköisemmin, se on se, kun kämmen on alaspäin selkää vasten, niin pysähdy siinä hetken aikaa. Sillä, että sä käännät ainakin 3-5 kertaa sen sun kämmenen ympäri. Ja se puoli, mikä tuntuu tiukemmalta, niin sitä pidät hetken. Laita vaikka silmät kiinni. Hyvä, tämä on erinomainen liike tehdä pitkin päivää, jos tuntuu, että olkapäät menee vähän jumiin ja ei oikein mikään toimi. Tämä on erinomainen liike siihen. Hyvä. Sitten kun sä oot tehnyt sun 3-5 kertausta, niin käännäpä sitten sun kämmen selkää kohti. Nosta vasen käsi ylös ja yrität saada sormenpäistä kiinni. Jos se ei onnistu, aina se ei onnistu ja joskus toinen puoli on tiukempi kuin toinen, niin sä voit käyttää vyötä tai sitten sä voit ihan ottaa sun tiepaidasta kiinni. Mun paita on nyt vähän outo, mutta näin, että jos haluat pitää tukea. Tai sitten vaan kädet näin. Jos saat kiinni, niin ajattelet sitä vasenta kyynärpäätä ylöspäin, oikeata alaspäin. Ja sitten yrität saada vasemman käden käsivarren sinne pään taakse sillä, että sä voit nostaa sun pään ylös. Ja varovasti painaa sitä sun päätä taaksepäin. Muista myös keskivartalon tuki, että me ei anneta sen selän mennä kaarelle, vaan napataan se napa sinne selkärankaa kohti. Hyvä, päästä siitä irti, ravistele vähän. Tehdään toinen puoli samalla lailla. Eli nyt vasen käsi selän taakse. Ja käännyn taas näin päin. Eli kämmen, selkäpuoli ja kämmen sinne lapaluiden väliin tai selän taakse. Yritä löytää semmoinen paikka, missä sun ei tarvitse nostaa tätä koukussa olevan kyynärpään olkapäätä ylöspäin, vaan sillä, että sä saat rentouduttua siellä olkapäässä. Mulla on oikea puoli huomattavasti tiukempi, eli tämä puoli liikkuu huomattavasti kevyemmin. Ja yritä löytää myös semmoinen paikka, että sä saat koko kämmenen siihen selkään sillä, että se ei jää tänne tälleen aukinaiseksi, vaan koko kämmen selkään. Ja sit voit taas pysähtyä sinne puolelle, siihen käännökseen, mikä on sulle tiukempi. Hyvä. Nosta sitten oikea käsi ylös. Ihan ylös, laitat kyynärpäästä koukkuun ja kokeilet, että saatko täältä puolelta kiinni. Saatko sormenpäät yhteen? Muista taas, että voit ottaa paidasta kiinni, voit käyttää vyötä, jos ei onnistu käsien yhteen laittaminen. Ihan sama mitä, onko siis kädet yhdessä vai käytätkö vyötä tai paitaa, niin ajattele sitä oikeaa kyynärpäätä ylös ja oikeaa kättä sinne pään taakse, niin että saat pään ylös, että katot mua silmiin ja työnnät samalla sitä oikeaa kättä taaksepäin. Vasenta kyynärpäätä alaspäin. Hyvä, päästäpä sitten kädet ihan vapaaksi. Vähän heiluttelet, ravistelet, voit vaikka antaa niiden tässä edessä mennä ristiin. Hyvä. Tuu sieltä sitten makuasentoon mahalleen. Ja voit ottaa sen sun palikan siihen eteen. Me tarvitaan sitä ihan kohta. Niin laita ensin kämmenet sun olkapäiden alle ja kyynärpäät lähelle kroppaa. Hengitä sisään ja nosta yläkroppaa ylös. Sä voit ihan itse päättää, ootko täällä alempana kobrassa vai nostatko ylemmäksi kobraan. Se mikä on tärkeää on se, että olkapäät ei nouse tänne ylös, vaan olkapäät on alhaalla. Myös kyynärpäät ei käänny ulospäin, vaan kyynärpäätkin on siinä alhaalla kropan vieressä. Hyvä, rullaa sieltä hitaasti alas.
Ja nostat taas ylös. Ehkä tällä kerralla pikkusen korkeammin. Käännä sit sun katsetta oikealle sillä, että kurkit, että näetkö oikean jalan varpaan. Hengitä syvään sisään tässä. Ja ulos hengityksellä. Yläkroppa alas. Hengitä sisään, nosta taas ylös. Käännä katsetta nyt vasemmalle. Yrität saada sitä vähän taaemmaksi sillä, että kurkit, että näkyykö vasemman jalan varpaan. Hyvä. Ja rullaa sieltä takaisin alas. Hyvä. Laita neukamattoon ja suorista kädet hetkeksi. Siihen kropan viereen rentouta olkapäät. Hyvä. Otapa sit siitä sun palikosta kiinni. Eli nyt tehdään selkää vahvistavia liikkeitä. Me ollaan vähän lämmitelty olkapäitä ja yläselkää ja avattu sitä. Nyt voimistetaan sitä pikkusen ja sitten tehdään vielä loppuun semmoinen ihana olkapäitä venyttävä liike. Ja koko selkää avaalla. Eli jos otat siitä sun palikasta kiinni, suoristat kädet sinne sun eteen. Nostat ensin ylös ja nostat kädet ylös ja palikan ylös. Ja ulos hengityksellä alas. Voit myös pitää palikasta tällä leveyssuunnassa kiinni. Ihan mikä on helpointa. Lisää hengitys. Ja ulos. Vielä kerran näin sisään. Ja ulos. Hengitä sisään, nosta kädet ja jalat ylös. Ja ulos hengityksellä alas. Sisään hengitys. Ja ulos hengitys. Ja vielä viimeinen. Ja ulos. Hyvä. Pidä nyt palikkaa sun oikeassa kädessä. Nostetaan kädet ja jalat ylös ja yläkroppa. Vie oikea käsi taakse. Hengitä sisään. Ulos hengityksellä vasen käsi taakse. Hengitä ulos. Hyvä, hengitä sisään. Tuo oikea käsi eteen. Ja ulos hengityksellä vasen käsi eteen. Hengitä sisään, nosta vähän. Ja ulos hengityksellä alas. Hyvä. Toinen puoli, ota palikasta vasemmalla kädellä kiinni. Hengitä sisään, nosta kädet ja jalat ylös ja yläkroppa. Ulos hengityksellä. Vasen käsi taakse. Hengitä sisään. Ulos hengityksellä. Oikea käsi taakse. Vaihda bloki oikeaan käteen. Hengitä sisään vasen käsi eteen. Ja ulos hengityksellä. Oikea käsi eteen, nosta ylös, hengitä sisään. Ja ulos hengityksellä. Alas. Hyvä. Laske sitten kädet ei ihan olkapäiden alle, vaan vähän eteenpäin, sillä että saat sun kyynärpäät siihen olkapäin. Yritä rentouttaa sun selkä. Ja katsoa, että tuntuuko tää hyvältä siellä selässä. Jos tää tuntuu liian rankalta alaselälle, siirrä kyynärpäitä vielä vähän eteenpäin, niin että se selän notko on vähän semmoinen isompi ja loivempi. Rentouta istuinluut, istuinlihakset, lantio. Hyvä. Laita sitten kämmenet olkapäiden alle ja työnnä itsesi ensin nelinkontin ja sieltä lapsen asento. Anna selän venyä, laske
otsaa siihen mattoa kohti. Hyvä. Ennen sitä viimeistä venyttävää liikettä, nostappa sieltä itse siellä alaspäin katsovaan koiraan. Voit hetken vähän nostella kantapäitä. Löytää vähän pituutta sinne takareisiin ja pohkeisiin. Hyvä. Lähdet täältä sitten, ajattelet liukaa rintaan. Sulla on kyömy selässä. Tuut ihan eteen. Ja sitten pudotat polvia alas ja työnnät taas petun sinne taakse. Ja ylös alaspäin katsovaan koiraan. Ja taas kantapäät ylös. Nosta katse. Eli anna selkärangan liikkua. Selkä on kumarassa. Kyömyssä. Ja sitten se on notkolla. Tehdään vielä yksi tämmöinen aaltoliike. Hyvä. Jää sinne alaspäin katsovaan koiraan. Lähde sieltä samalla lailla ensin kyömyselällä. Sitten tuut lankun kautta ja pudotatkin lantion alas. Samalla lailla takaisin työnnät alaspäin katsovaan koiraan. Napa sisään. Selkä menee kyömylle. Leuka kohti rintaa. Nosta katse, tuu lankkuun. Ja pudota lonkista alas. Tehdään vielä viimeinen kerta näin. Eli alaspäin katsova koira. Ja sieltä lähdet ensin työntää, nostat kantapäät ylös. Hyvä. Tuu vielä alaspäin katsovaan koiraan. Ja laske sitten polvet alas. Ja tuu vielä mahalle, matolle. Eli viimeiseksi venytetään vielä näitä meidän olkapäitä, että voit laskea oikein kämmenen sinne sivulle. Oikein käsi myös kokonaan. Eli sun oikea olkapää tulee tähän mattoon. Vasen käsi, kämmen tulee tänne vasemman olkapään alle. Ja nyt mä laitan vasemman polven koukkuun. Vasemmalla kädellä mä työnnän mun kroppaa. Sillä, että mä tuun tähän oikein olkapään päälle. Mä käännän toisinpäin. Niin näette paremmin toiseltakin puolelta. Eli täältä mä lähden työntämään. Sillä, että mä laskeudun tähän painolla tähän mun oikein olkapään päälle. Mä laitan vasemman jalan maahan. Mä lasken myös pään maahan. Ja sitten mä työnnän, ajattelen tätä vasenta polvea taaksepäin. Mä voin myös työntää vasemmalla kädellä. Sillä, että kroppa lähtee auki. Ja täällä on tosi helppo tavallaan käyttää sun istuinlihaksia. Yritä rentouttaa ihan täysin. Sä voit jäädä tähän hetkeksi. Jos haluat mennä pikkuisen syvemmälle, niin voit nostaa vasen käden ylös. Laittaa sen selän taakse ja kokeilla, että löytyykö sieltä oikea käsi. Saatko suoristettua kädet? Pidettyä käsistä kiinni. Hyvä. Irrota kädet, jos pidät niistä kiinni. Ja pyörähdä takaisin mahalleen. Tehdään toinen puoli myös. Eli nyt mulla on vasen käsi, vasen kämmen matossa, vasen olkapää myös matossa. Oikea kämmen, oikein olkapään alla. Mä laitan oikein polven koukkuun. Ja oikealla kädellä työnnän mun kroppaa auki. Mä lasken mun oikean jalan matolle. Lasken pään matolle. Ajattelen tätä oikeata polvea auki.
Ja työnnän varovasti tällä oikealla kädellä mun kroppaa siihen vasemman olkapään päälle, että saat kunnolla sen venyä. Yrität rentouttaa istuinlihakset. Ja jos haluat, voit kokeilla, saatko oikealla kädellä vasemmasta kiinni tuolta. Lapaluita yhteen, yritä suoristaa kädet. Ja pyöräyttää sen oikein olkapään myös auki. Hyvä, irrota kädet. Pyörähtä sieltä takaisin mahalle. Voit hetkeksi avata molemmat kädet sinne sivulle. Tai vaihtoehtoisesti laskea pään siihen kämmeniä päälle. Sä voit jäädä tähän köllöttelemään. Ottaa pienen loppurentoutumisen. Tai sitten sä voit jatkaa päivää tai tehdä vähän lisää, jos sä haluat. Huomenna puhutaan lantiosta, lantion liikkuvuudesta, mutta tehdään myös vähän semmoisia haastavempia liikkeitä. Eli puhutaan siitä liikkuvuudesta, lantion liikkuvuudesta, mutta myös vahvuudesta ja kuinka niitä voisit yhdistää. Onko liikkeitä, jotka sekä venyttää että vahvistaa? Niitä on ja ne on tosi hyviä. Eli niistä puhutaan enemmän huomenna. Kiva, kun olit mukana tänään. Mä toivon, että me nähdään taas huomenna. Moikka!